Töpselit pois. Oli. Pois ei ku auto. Se on jotain valoja heijastunut. Onhan teillä vakuutus. Niin mut sulakkeet palaa, sitten joudut ryömiin sinne, katoi repii niitä ja vaihtelee. Sitten saatte uuden auton, missä ei mitään niin. Vesiä. Well, siinähän oli kyllä idea. Niin, se on niin. Näin on. Niin. Laitaan tää Lukkosen johdattamiseen. Se on taas illan viimeiset ja nyt lähdetään.